Suomella menee hyvin, mutta leipäjonoista Hyvinvointi Suomi ei näytä vain pääsevän eroon. Tosi tarina kertoo tänään ihmisistä, jotka edelleen jonottavat jokapäiväistä leipäänsä. He ovat keitä tahansa. Työttömiä, eläkeläisiä, alkoholisteja, perheenäitejä, mielenterveyspotilaita, nuoria ja vanhoja. Tosi tarina kertoo myös leivän ahkerista jakajista. Lämminhenkisen dokumentin on ohjannut Hannu Oksanen. Kuuntelee Noijan tuloa. Avustuskeskus Liimola. Hyvä. Ykkönen. Niin. Kun mä en tiedä, kun mä en ole alhaalla käynyt, kun meillä vasta tulee tavara ja en tiedä. Viime viikolla kyllä oli, mutta nyt en tiedä tilannetta. Tunnin päästä, niin. Tunnin päästä. No ei. Siellä joku asiakas kysyy näistä, että onko meille tullut lihaa, mistä en ole käynyt edes katsomassa. Maitotuotteet, lihatuotteet, leipää, kahvileipää, valmisruokia ja se on ihan sekalaista aina mitä sieltä milloinkin. Mutta ne varsinaiset ruokapäivät on milloin saa ne ruokakassit. Ne maanantai ja torstai ja ne on ollut ihan toistakymmentä vuotta. Että no. Meilläkin niin kuin Sunilasta asti polkupyörällä ajetaan tuohon ruokajonoon, niin sen tietää, että se on, vaikka se anti on pientä, mutta se on tarpeen. Kyllä se on koko aika tähdätty siihen, että tuohon ruokatalteen kaupoista ja jaetaan sinne, minne se todella tarvitaan. Ja kaikki muu pienapu, mikä voidaan antaa, niin annetaan. Kyllä tässä on paljon työtä, kun ne taas pussittaa. Näyttää sille, että tässä kyllä tulee jakamista tämän päivän tarvitsisi ihan kivasti. Sitten ne vähenee tietysti, kun nämä menee nämä pyhäajat ohi. Ei ihan näin paljon tule. Jos ajatellaan, että jako on iltapäivä 3, että sinne tullaan jo 10 aikaakin, tulee kesäisin niin kuin ensimmäiset. Koska vaan nopeammathan ne pussit saa, ketkä siinä ekana on. Kyllä mä veikkaan, että toi leipäkassin on aika monelle jonossa olevallekin kyllä aika elintärkeä. Minusta on vähän tullut kurinpitäjä tuossa jonossa, että oikeastaan kaikki alkoi siitä, kun alussa kaikki ryntäili ja ihmiset mennessä mennä kumoon. Ja sitten jos ne satuttaja humantaa pään tuossa rappusissa, niin siitä tulee vakavia vammoja. Ja oli pakko sitten ottaa, että 2 kerrallaan. Että ihmiset pääsee ulos kunnolla, ihmiset sisään kunnolla. Mä soitin kaupat läpi, että kuka alkaa siis antamaan kaiken tuollaisen, kun päiväys vastaan tulee. Sitten mulle vielä sanottiin kun mä saan yhtä kauppaa mä soitan, niin sanottiin, että se on turha soittaa, sillä on semmoinen kauppi ja sitten se ei. Mä soitin sinne viimeiseksi ja sitten hän sanoi, että ei mitä syytä hänellä olisi niitä lahjoittaa. Ja sitten mukissa mies, että se sanoi, että no kuka siellä nyt on lähteä siihen semmoiseen. Mielestäni ihan kaikki kivat kauppiaat.
Ja hän ei nähtävästi tykkännyt vähemmän kiva olla ja hän sanoi, että no kokeillaan nyt sitten. Ja tänä päivänäkin sama kauppa antaa meille tällä. Ne tuodaan ja me lastataan ne tänne sisään ja sitten laitetaan pusseihin. Joskus on ihan kamalan mustaa jauhelia ja se on pakko ottaa väittää roskikseen. Ja tietää mitä käy, kun niissä on semmoista, niin varmasti tulee kipeäksi. Ja siis meillä sanotaan kuitenkin, että me annetaan huonoja tuotteita, että kaikki, että laitatte sinne. Niin. Puuttuu päiväksi. Voi olla. Pakkohan siellä on päivät jossain oltava. Ei siinä oo. Kyllä ne laittaa, että yleensä se ei oo. Mitä tuoretaan? Niin tässä kyllä olla mitään päivää. Ei ole päiväyksiä ollut. Jos laitti semmoiseen kuntouttavaa työtoimintaa lähinnä mukaan ja sitä kautta tulin tänne sitten. 3 kuukauden sopimus oli aluksi, nyt me on ollut 1,5 vuotta. Ne heitän näitä suoraan näitä laatikoita tuohon noin. Tämä oli aikoinaan tuossa puolella, tämä oli Kotkan työttömät ry muistaakseni. Ja sitten ne muuttivat sen nimen Kotkan avustuskeskus, kun se meni Kauppakadulle. Mun poika oli siinä ja minä hyvin usein asioin siinä, kävin kattelemassa, kun mä asun ihan vieressä ja niiden touhu, että ne rekisteröi niin kuin tämän nimen, mutta sitten niillä kävi köpelösti, että siinä oli vähän, oli semmoinen mies siinä vetämässä, että hän ei erottanut omaa ja toisen omaa. Ja mulle tuli semmoinen, 2 naista oli meillä siinä, jotka sanoi, että voi että kun täällä tarvittaisiin, apua tarvittaisiin ja tuommoinen tempun teki, niin sitten vietiin se mies oikeuteen ja tuossa oli alakerrassa vapaat tilat. Niin Huovisen kanssa meni juttelemaan ja siitä saatiin sitten. Ja tuli semmoinen ajatus, että kyllä tässä rehellisenä kiinni pitää jotenkin pärjätä. Miekin oli eläkkeellä, mutta toisaalta mie sitten jäisin ihan kotiin ja en varmasti liikkuisi yhtään. Mä lasken, se on 12 vuotta nyt. 12 vuotta on ollut. Tässä on oltu 6,5 vuotta. Kyllä siinä tänne myynnin, mitä tässä on nyt taistelemista on. Kaupunki antaa meille tällä hetkellä 7 000. Pyydettiin se 1 000 euroa lisää, niin sanottiin, että kun ei kaupunki voi, että kun täytyy säästää. Näistä oikea kohdehan se löytyi säästämiselle. 1 000 euroa säästää avustuskeskuksesta ja pistää toriparkin pystyyn. Avustuskeskus Leimola. Hei. Niin. No sit ollaan samassa, kun ei meilläkään miehet, ne on vielä toista kuormaa hakemassa. Mut kyllä tulee kumminkin. Jaa. Jaa. Kiva kun soitit, joo. Selvä, hei. Talvella se on vähän ikävä tuossa kyykkiä, että yleensä kesällä tulee aikaisin aamulla tuohon porukkaa pihalle. Ja talvella tulee vähän vähemmän ja tulee paljon myöhemmin, että heti aamulla siinä. Kyllä minä laitan joku notskiana tuohon pystyyn, jos on oikein kova pakkanen. No, voi sanoa, että puolet nyt nauttii alkoholia ja sitten huuellaan mitä sattuu ja silleen. Tai sitten sen takia, että se on kynnys tulla tänne. On alkoholisoituneita, mutta ei se ole mikään pääosin. Siellä on hyvin paljon sellaisia, on eläkeläisiä ja on naisihmisiä, joita
ennen ollut niinkään, että on enemmän miehiä. Ja on nuoria. Monta kertaa nuoret kyllä tulee, ne saattaa, joskus niitä on monta viikkoa peräkkäin ja sitten mä tiedän, sitten taas ei ole, että onko heillä sitten se joku määräaika, kun se rahat loppuu vai. Ja sitten taas on sellaisia, joilta ne on aina niin kuin loppu. No niin, yksi sieltä sisälle. Kuvan sisälle. Mikä se nyt on? Kolmonen ei ota vielä mitään. Pitää nyt ne näpit siellä paljon, kun tulee yksi ulos, niin siinä. No niin. Nyt saat ottaa. Oi hyvä. Köyhät kyykkyy ry just joo. Aivan niin. Monet saivat hoitajista 270 € palkankorotusta. Se on meille, monille, en voi sanoa monikossa, vaan puhun itsestäni. Se on meille aivan siis, me ei saada sitä edes kuukaudessa. Ja se on suurin piirtein sillä saa jos laskee 270 € kuukaudessa tai 310 € kuukaudessa, sillä saa suurin piirtein kappalisen perunoita, ehkä jonkun ruokakurkin, jos laskee sen niin kuin päivää kohden. No niin, kaksi sieltä. Kyllä sitä ainakin on oppinut huomaamaan sen, että tosiaan on mitä ihmisiä on ja niiden kanssa on tutustunut, niin vaikka ulkokuori pettää, niin ihan hyviä tyyppejä sieltäkin löytyy. Et ei se kaikki ole sitä, miltä se näyttää. Et jos näkee tuolla jonkun makailevan turpa täynnä örisemässä, niin oppinut onhan sekin ihan hyvä tyyppi, sekin voi olla. Nopeus enää vauhtia, vielä yksi sisälle. Taas järjestyksessä. Kaksi, tää on kuva. Kyllä mulla on lasku päässä. Kaksi. Onko se piirakointeja? Tietysti on siellä ikuisia valittajia. Eihän me olla ne, ketkä päättää, mitä kaupoista annetaan. Me vaan annetaan ne, mitä kaupoista tuodaan. Että ei me voida muuttaa lisää tavaroita. Menee osa meidän porukalle. Ei miestä tukkat niitä valkoja. No, juu. Sisään vaan, sisään. Joo, olkoon mun vaikka vittu. Koko vaihtoehto on ollut 2,5 viikkoa ollut, että koulun roskikset eivät ole olleet auki. Eli koska minä olin joutunut käymään koulujen roskiksilla. Ja nyt sitten koulut ovat olleet kiinni. Ja roskikset aivan jäässä. Roskiksissa ei ole ollut yhtään mitään. Et minun on pakko vaivautua koulujen roskiksiin, jotta me saisin sieltä jotakin. Meillä kävi tarkastaja, toi terveystarkastaja silloin kun me aukastiin. Se tuli niin kuin tällä viikolla ja kävi ja puhui kuinka pitää olla sitä ja tätä jääkaapissa ja muuta. Ja mittarit ja valvoo sitä ja valvoo tätä. Sitten mä sanoin, että nyt sinä annat aina niitä määräyksiä. Mä annan nyt sulle sellainen vaihtoehdon, että kumpi on parempi, että nämä, jotka jonottaa ruokaa. Ja ne menee ottaa kauppojen roskiksesta niin kuin ne ottaa nykyään. Silloin jos ei, vai ne hakee täältä, kun se on valvottua. Mies sanoi, että 2 vaihtoehtoa. Jos sä alat täällä pyörimään, niin mies sanoi, että mut loppu tää tähän. Ja sitten tehtiin sellainen sopimus, että hän käy kerran 2 vuodessa. Niin on, se on sopimus pitänyt.
Se on paha ruoka. Ajetaan 5 minuuttia armon aikaa. Meillä on työllistettyjä nämä tytöt on 2 miestä ja 2 naishenkilöä on niin työllistetty. Mikko nyt lopetti ja hänen tilalle sit otan yhden taas. Tämä Pekka, joka on, niin hän on vapaaehtoisesti. Samoin autokuljettaja ja on vapaaehtoisesti ja niitä on 2 miestä, tai oikeastaan 3kin. Niin ne on kaikki semmoista vapaaehtoista. Me tulin suorittaa tänne yhdyskuntapalveluun. Se on mun eka kerta. Mä oon tänne tullut. Elikkä oikeuden määräyksestä olisikohan se ollut 2005. Joo, 2004 tai 2005. Mulle sanottiin, että se on liian iso pala sulla purtavaksi. Yksi semmoinen asianomainen, joka tietää, niin mä en sitä uskonut ja hyvä, että en uskonut. Mä sanoin, että kyllä mä kokeillaan ainakin, että me tullaan toimeen ja tultiin oikein hyvin. Tampereen kävin eka valimokoulutuksen, mutta sitten tuli melkein heti perään, siinä alkoi se lama, mikä Suomessa oli 90-luvun taitteessa. Sitten lähdin uudelleen, kävin siinä Intin siinä välissä ja siitä sitten uudelleen koulun penkille. Kävin siinä ton, voi sanoa kuin metallimieheksi niin kun opiskelin. Ja sitten kävin vielä sähköpuoltakin ja sitten kävin vielä kurssiakin asennuspuolella, eli koneen asennuspuolen kurssia. Ja sitten ei löyty töitä eikä mitään, niin sitten alkoi erittäin jyrkkää alamäki. Se oli niin jyrkkää ei ole ennen ollutkaan. 2 kuukautta valmistumisen jälkeen suunnilleen, niin mä olin istumassa. Voi sanoa suunnilleen, että se meni niin. On se kumminkin kiinnekohta elämässä, säännöllisyys tietty. Että on jotain niinku tekemistä. Maijalla on erittäin suuri osuus asiaan. Muun muassa yhden tuomion on puhunut syyttäjän kanssa minulle yhdyskuntapalveluksi, joka olisi tullut ehdottomana muuten. Hän oli siitä katkerasuta ja joutuu nyt sitten vähäksi aikaa pois ja tonne linnaan istumaan. Ja no mä tiedän, mä silloin sit soittelin määrättyihin paikkoihin ja juttelin ja mä luotin niin kovasti, mä sanoin, että jos hän yhdyskuntapalvelun saisi, hän on niin paljon mennyt eteenpäin ja yrittää kaikkensa, niin että minusta on väärin tässä vaiheessa, että hän joutuisi muutamas kuukaudeksi tonne. Ja niin sitten armahdettiin tuolla, että annettiin yhdyskuntapalveluja. Muuten voisi olla aika kehnos jäämastua kadu. Että on tää auttanut selviytymistä huomattavasti niin kuin eteenpäin. Joo, autokorin korjaajan ammatilta. En ole päivääkään, kun niitä on mitään. Se on vähän vaikea tosiaan töitä ja tuolla ei niitä löydy ihan tuosta noin vaan, vaikka niitä etsiikin. Kyllähän sellainen sit kun on tylsää ja työtä, niin alkaa. Ei mitään siistiä elämää semmoinen. Ei nyt ollut mitään väliä, että onko syö vai päivä ja mitä tekee ja missä se luuhaa. Nyt on silti kuitenkin, että kun on 10.4 täällä, niin sitten käy nukkuukin vähän aikaisemmin. Saanut muutakin lenkkeilyä sun muuta siihen sekaan, niin päivät täyttyy vähän paremmin.
No Ville kun tuli, niin hän on kuntouttavassa työssä. Ja sillä on tarkoitus, että tulee piiloon esiin sieltä, kun hänellä oli se paniikkihäiriö. Ja sitten hän vähän kerrassaan niin alkoi siitä ensinnä, se oli aina huppu päässä, niin kun istui tuolla ja luki. Ja mä aina tietysti pyysin, että tuuppas tänne sitä ja tätä ja hissun kissu. Ja sitten hyvin paljon juteltiin kaikista asioista. Ja sitten mä aloin häntä käyttämään pankissa ja toimistoissa ja kaupoissa ja kaikissa asioilla. Niin se vähän kerrassaan laukasi ja sitten hän alkoi istua aina tupakkahuoneessa tuolla toisten kanssa. Ja nyt onko toinen mies. Silloin oli vähän sellainen niin paljon paniikkihäiriöt, että hyvät kaupungin uskas kävellä. Ja taisi olla muuten palveluksessa silloin, kun se tuli tänne. Joo. Huppu silmillä piti vetää tuolla. En muista. Se on aika paljon helpottunut kyllä nyt. Miksi? En mieti, tullut jotenkin vähän semmonen itsevarmempi olo tai sellainen. Tässä oli itse tuntui vähän pohjilla silloin. Siinä vaiheessa. Sieltä pikkuhiljaa kasvaa aina. Niin ja tässä tuntee itsensä vähän niinku ylemmäksi, kun katsoo taas tot jonoväkeä. Niin se, siinä näkee, että ei tässä vielä nyt ihan pohjalla olla ikinä oltu, että kyllä tässä niinku silleen, että huonomminkin voi mennä. niin. Ei oo räkäposkella parata jäässä tuon lumihan jonottamassa leipäkassiin. Se on ihan plussaa vielä. Kyllä. En me koskaan tänne tullut suorittaa yhdyskuntapalvelua silleen, että myös niin kesken että pyyhäkin jää heti. Kyllä me aina on niin kuin, että loppuun asti totta kai. Tuli just päihdehuollosta. Terapiasta. Onko vähän kierrellyt tuolla ympäriinsä? Tappamassa aikaa. Moni on valinnut kyllä tämän sijasta niin mennyt suosiolla vankilaan. Häräs töihin. Mennään vaan. Tuli jo hikikö jo kahva. No ensinnäkin me keskustellaan tuolla, kun ne tulee ja mä arvioin omalla tavallani. Vaikka mä tiedän taustatiedot, mä en koskaan ala sille linjalle, että kirjasta luetaan mitä on tehty. Mä aina tuonne tulohaastattelussa, niin mä aina aloitan siitä, että kerropas nyt minkä takia siinä istut. Sitten niin pitää itse kertoa mistä. Jos on miestä tekee pahoja, niin pitää olla miestä itse kertomaakin, että ja näin. Ja siitä se on alkaa sellaista, että ne tajuaa sen, että näin mennään. Ja sitten kaikki ohjeet annan. Minä sanon, että meillä joustetaan paljon, mutta että ne rajat, mitkä on, niistä pidetään just kiinni, kuin mitkä on, kuuluu yhdyskuntapalveluun. Meillähän, kun me 180 näitä nuoria, niin näitä on etupäässä ollut sellaisia huumenuoria. Ja se on jonkunlainen haaste mulle. Ja sitten jos on muutama tuollainen Miko ja Ville ei ole koskaan ollutkaan missään rikostoimintateellä, mutta tuollaisia Mikkoja ja monta muuta, niin tuntuu semmoiselle voitolle aina, kun tekee hyvää. Ja sitten kun mä alan leijuu vähän pilvissä, niin sitten mä muistan, että 3 istuu linnassa tähän, että ne on sitten meillä olleita, että sitten mä sieltä kyllä leijun alas. Ei kaikissa voi onnistua, mutta mulla on sellainen ylväs ajatus, että mä voin jotain niiden nuorten hyväksi tehdä siinä. Saa vähän niinku ponnahduslauta sit Jonneen suuntaan. Sitä ei sit tiedä, että minne. Ylös vai alas? Niin. Vaihtoehto on. Ja mistä ylöspäin mennään kattoo sitten. Niin.
Avustuskeskus Reimala. No hei, moi. Minä olen paikalla. Huoliko se jotain? Köyhyys ei ole ilo kellään. Kaikkien pitää elää. Mutta kyllä myö pärjätään. No hei.